Jatkaa miljonääriksi. 10 kysymystä, Virve. Seuraava kysymys. 3000 euron arvoinen. 2 oljenkortta vielä jäljellä. Montako tuhatta on miljoona? 1, 10, 100, 1000. Miljoonassahan on 6 nollaa. Silloinhan se tarkoittaa sitä, että siinä on 1 000. Jos niitä on 10, se tekee 10. 2 oljenkortta vielä käyttämättä. 50-50 ja kaverille kilautus. Onko siellä kaveripiirissä matemaattisia ihmisiä? Miten sä tätä laskeskelet mielessäsi? No siis kun tuhannessa, 1000 × 1000 on 2000 ja... No eihän siinä nyt ainakaan 1000 eikä 100. Joo, matikka ei tosiaan ole mun vahvoja puolia, niin... Kannattaisiko oljenkorsia käyttää? Voi että, mun täytyy ottaa 50-50. Otetaan 50-50. Silloin jäljelle jää oikea vastaus ja koneen sattumanvaraisesti arpoma väärä vastaus. Ja 2 väärää poistuu nyt. Montako tuhatta? Sehän on D1000. Eli lukitsemme D. Joo. Lukitaan D. Virve. Miljoona on 1000 miljoonaa. Are you listening? Damn. Thank you.